Hyvää huomenta, sehän on Timppasi täältä Minecraft-ihmeellisestä maailmasta, mutta jälleen kerran ja tämän mapin on tehnyt Puremira. Kaksi säännöt, saa laittaa spawnpointteja ja ei saa paskoa mitään, jos ei käsketä. Ja muista huijata kauheasti, aina ja ikuisesti. Kaikki parkour-hypyt on testattu mahdollisiksi. Eka haaste on jousiammuntaa, ei täällä muuta tarvitse ollakaan ja ei sitten muuta kuin... Jouskarit käteen ja ei kun menoks. Ota povia ammu tuota pressure plateja. Katota vaan, niin ekalla pystyn ampumaan. Katota, ihan sale lähti. Oi vitsi, kun mä olin hyvä. Kerrankin meni näin päin. Tästä tää sit sanoo, haaste 2 on parkouria. Oi ei, tää on kauheita settiä. Okei, tää heitetään nyt sitten spawnee. Pointti, näin. Osasin kirjoittaa. Toi ylempänä toi juttu. Mua alkaa heti pelottaa tää ensimmäinen hyppy. Ui! Hei, se onnistu. Se on liian korkealla. Ui! Toi oli vielä huonompi. Ei hyvänen aika. Yes! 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 Mahtavaa! Mä pääsin tänne. Minunpi juttu, ammu tätä nappulaa, povilla. Mitä tapahtuikaan? Hetkinen, mites tuo, eikö niin, tuolla on tommonen kolonen, okei, sinne me ollaan matkalla. Selvä juttu. Näin, päästiin tänne. Sitten, hei, mikä tätä nyt vaiva? Mun Minecrafti on ihan rikki. Vielä, voi ei! Voi ei, voi ei, voi ei. Nyt siellä ei ole enää juttua tuolla ylhäällä. Se on varmaan mun hiiri, joka on oikeesti paskana. Mun pitäisi oikeesti hommaa joku hyvä hiiri. Mut tällä hetkellä tällainen Logiteki hiiri käytössä. Ja tästä ilmeisesti on loppunut patterit tai jotain, en tiedä oikein tarkemmin. Mut jotain vikaa tässä aina ja ikuisesti on. Ja miten tonne pääsee? Siis hyppy tommoselta tonne on ihan tautisen vaikee. Koska tosta ei saa otettu vauhtia. Tästä ei voi mitenkään ottaa vauhtia. Ui! Ei! En mä osaa! Nyt minulla on suuri usko siihen, että tämä on se hetki. Tällä kertaa on voiton aika. Eikä! Mä käytän mun kaikkea voimaa. Noniin, hienostihan tää meni. Mahtavaa. Ollaan täällä oikeassa paikassa. Se on kun käy täältä aivotoimintavoimaa, niin sitten alkaa homma pelittää ja peitto heiluu. Uif! Ja ekalla vitsi tänne. Mikä mahtava suoritustimppa. Hienompi juttu. Sitten laitetaan tähän tää spawn point. Spawner gorge. Sitten hypätään tonne ylös. Ai mut hitto, pitää ampua tonne ensin. PewDiePie. No. Poodikai! Yes. Pijutsch! Näin, hyvä juttu, mahtavaa! Tää on kyllä kauhea kartta, paljon kuolemia. Lisää parkour! Nähdään nyt viitti! Kauhealla vaivalla pääsin tosta edellisestäkin eroon. Voi ei. No, sit mennään jälleen kerran. Huipsista keikkaa! Näin, no eihän tää on aika helppoa setti tää. Täytyy sanoa, että jopa minä pystyn tää. Ei vitsi! Älä koskaan sano noin. Älä koskaan sano noita. Tulee heti putuaa tuolla tavalla. Jos taustaääniä kuuluu tommosia ihme tuhoamisääniä, se on toi katti tuolla yläkerrassa. Pistämässä kaikkea rikki jälleen kerran. Se on se lempi puuhaa tuhota juttuja. Meillä on tommonen vanha tuolin alus päällystö tai mikä toi nyt onkaan, mitä se tuolla hajottaa. Tommonen pehmeä juttu, mikä on ollut tuolin päällä. Näinhän tää menee aivan mahtavasti. La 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 la. No, tulee ihan Mario mieleen, kun mä oon semmonen parkouraaja. Semmonen mahtava parkouraaja, ihan kuin Mario ite. No miksi mä tonne ylös haluan mennä? Ei! En halunnut mennä sinne, voi ei! Ei, mitä tämän minaa taas äkkiä. Ui, poika, ui. Brrrr, noni, viimeiset hyndät tästä näin. Huhhuhhuh. Sitten mennään tonne noin. Kiitos kun pelasit. Puremira 2 on kartan tekijä. Sit vaan otetaan täältä vähän
screenshottia kenties. No or not, or not, or not. Kaveri palosit ihan kuoliaaks. Voi hyvänen aika sentään. Timpa kiittää ja kuittaa ja näkyy jälleen kerran seuraavissa pelivideoissa. Kenties ehkä joskus. Tässä on tää syyllinen ikävä kaveri aina kiusaamassa timppasi tää niin. Onko kivaa, kun sä aina kiusaat mua, hä? Niin. Tutilulla. Mistäs tiesit tänne tulla? Niin. Sit mennään nukkumaan kaikki, joo.